Mehiläiset lentää käytännössä ihan vapaasti ja periaatteessa nehän voi myös muuttaa pois sieltä mun niille tarjoamasta mehiläispesästä ihan koska ne haluavat. Ja toki mehiläiset itse päättävät sen, että mihin kukkiin ne lentävät, että mä voin aina toivoa ja järjestää olosuhteet niin, että ne lentäisivät justiinsa tiettyihin kukkiin, mutta joskus käy sitten niin, että ei onnistutakaan jonkun yksikukkahunajan kanssa sen takia, että mehiläiset onkin suosinut jotain toista kasvia ja se vähän niin kuin kuuluu tähän ammattiin. Moikka, mä oon Noora Mäntysaari ja mä oon mehiläistarhaaja. Mä innostuin mehiläisistä sillä lailla, että mä kävin Helsingin yliopistossa sellaisen kurssin mehiläisistä ja siellä oli professori, joka oli todella innostunut tästä asiasta. Me maisteltiin siellä kaikkia ihania erilaisia lajihunajia ja sitten me vierailtiin yliopiston mehiläispesillä. Ja siitä meni vielä vuosia ennen kuin mä hankin ensimmäiset mehiläiset. Mutta sitten tuli aika, että ruvettiin uutisoimaan enemmän näistä pölyttäjien joukkokuolemista. Ja mä aloin vaan miettiä, että miten mä voisin vaikuttaa tähän asiaan. Joten sillain musta tuli mehiläistarhaaja. Mulle tulee yleensä mehiläistarhapaikat sitä kautta, että mehiläisiä ihan pyydetään tiluksille. Että varsinkin maanviljelijät hyötyvät todella paljon mehiläisten pölytystyöstä, joka on itse asiassa niiden kaikista arvokkain työ. Ja tämä siis tarkoittaa sitä, että kun mehiläiset pölyttävät tehokkaasti kasveja, esimerkiksi omenoita, marjoja, rypsiä, niin sadon määrä ja laatu paranee todella paljon. Ja sen takia mehiläisiä usein toivotaan sinne omille tiluksille, niin mä tarjoan tällaista kaupallista pölytyspalvelua. Lisäksi koko ajan alkaa olla suositumpaa se, että yritykset ja erilaiset organisaatiot haluavat tilata mehiläisiä sinne omiin tiloihinsa, esimerkiksi vaikka yrityksen katolle tai pihamaalle ja sitten toivovat, että tästä tuotetaan viestinnällistä materiaalia ja tällä tavalla yritykset sitten viestivät niistä ympäristöarvoistaan. Aikoinaan mä itse asiassa pelkäsin mehiläisiä ja kaikkia lentäviä ja pistäviä hyönteisiä tosi paljon, mutta justiinsa kun mä kävin yliopistolla tämän mehiläiskurssin, niin kun mä opin enemmän siitä mehiläisten biologiasta ja käyttäytymisestä, niin se mun mehiläispelko lähti sitten pois ja päädyin mehiläistarhaajaksi. Ja mehiläistarhaajana mä oon erikoistunut lajihunajiin. Eli se tarkoittaa siis sitä, että hunajalla on joku tietty alkuperä. Esimerkiksi niin, että on yksikukkahunaja, joissa mehiläiset on käynyt pääasiassa juuri jonkun tietyn kasvin kukissa. Mä tuotan esimerkiksi voikukkahunajaa. Mä tiesin jo silloin, kun mä ekaa kertaa kuulin mehiläisistä enemmän siellä yliopiston kurssilla, niin silloin mä heti kiinnitin huomiota näihin lajihunajiin, joita siellä kurssilla maisteltiin. Ja sitä ennen mä olin itse asiassa luullut, että hunaja on hunajaa, hunaja maistuu hunajalta ja on hunajan väristä, mutta se avasi mulle siis ihan kokonaan erilaisen maailman. Että kuin mahtavaa, että hunajissakin se väri voi vaihdella valkoisesta mustaan. Se voi olla kirkasta se hunaja. Samoin se koostumus voi ihan vaan kasvialkuperän perusteella vaihdella siitä, että onko se juoksevaa, pehmeätä sellaista lusikoitavaa vai semmoista ihan kivikovaa. Ja samoin se kasvialkuperä vaikuttaa ihan täysin siihen, että miltä se hunaja maistuu. Sieltä löytyy niinku todella erikoisia makuja. Et läheskään kaikki hunaja ei esimerkiksi ole makeeta, vaan on myös hunajaa, joka on vaikka kirpeetä tai maistuu tosi voimakkaan paahteiselta. Ja samoin kun mä kuulin lajihunajista ja maistelin niitä itse ensimmäisen kerran, niin mä tajusin, että tää on oikeasti vaikeeta. Eli tää on niinku hunajamaailman hifistelyä. Mä itse rakastan haasteita yli kaiken, joten sit mä tiesin, että vitsi, mä rupean heti opettelemaan, että miten näitä
pystyisi tekemään näitä erilaisia lajihunajia. Ja sittenhän, kun on tarpeeksi harjoitellut ja tarpeeksi paljon tehnyt erilaisia virheitä, niin sitten on ruvennut tulemaan sitä menestystäkin ja on onnistunut esimerkiksi tuottamaan valkomesikkähunajaa, puolukkahunajaa, voikukkahunajaa ja mun erikoisuus on tämmöinen valkoinen hunaja, joka on maailmalla tosi haluttua, eli se on tyypillisesti rypsivaltaista hunajaa. Mehiläistarhauksessa ollaan tosi läheisesti tekemisissä luonnon kanssa. Ensinnäkin ne mehiläispesät sijaitsee aina tosi mahtavilla paikoilla, yleensä ehkä jossain pellon reunalla tai metsän siimeksessä tai vaikka ihanasti saaristossa. Ja sitten se on sitä, että tosi paljon seurataan sitä ympäristöä, että mitä kasveja sieltä löytyy, mihin aikaan ne kasvit kukkii. Ja sitten vielä silloin, kun ne kukkii, niin onko sellaiset kelit, että mehiläiset pystyisi lentämään ja onko sellaiset kelit, että ne kasvit oikeasti myös tuottaa sitä mettä. Ne vaikuttaa tosi paljon siihen, että saadaanko tietyn tyyppisiä lajihunajia tuotettua. Vuodet ei ole keskenään veljeksiä, joten voi olla, että tiettynä vuonna saadaan tuotettua vaikkapa puolukkahunajaa, jonka mehiläiset on siis pääasiassa kerännyt puolukan kukista. Ja sitten taas voi olla, että jonain toisena vuonna siinä ei onnistutakaan. Eli nämä on tällaisia hyvinkin erikoisia hunajia, joiden kanssa mä oon tekemisissä. Lajihunajien tuottaminen on aika haastavaa, koska siinä täytyy usean eri asian osua kohdalleen. Kaikki lähtee siitä ympäristöstä, eli tietysti jos tuotetaan esimerkiksi puolukkahunajaa, niin pitää olla riittävästi sitä puolukan kukintaa siinä mehiläistarhapaikan ympärillä. Sitten lisäksi sen puolukan kukinnan pitää onnistua tosi hyvin, eli kukan pitää tuottaa mettä ja pitää olla hyvät lentokelit, jotta mehiläiset oikeasti myös lentää ja käy niissä kukissa. Sitten mä pyrin aika pian näiden kasvien kukinnan jälkeen keräämään sen hunajan, jotta mä voin arvioida, että onnistuko se. Ja siinä on sekä tällainen aistinvarainen arviointi, että tarvittaessa sitten laboratorioanalyysi, millä pystytään katsomaan kasvien siitepölyjä, että missä kasveissa ne mehiläiset on oikeasti käynyt. Ja olennaista olisi se, että lajihunajissa ne olisi käynyt just pääasiassa sen tietyn kasvin kukissa. Ja vuodet ei ole samanlaisia keskenään, joten joinain vuosina saattaa joku tietty lajihunaja onnistua ja sitten taas joinain toisina vuosina ei.
Mä muistan tosi hyvin sen, kun mä ensimmäisen kerran sain tuotettua puolukkahunajaa. Ja siitä mä olin ihan todella ylpeä, koska se on hirveän vaikeaa, että puolukka ei läheskään kovin usein tuota hyvin mettä täällä Varsinais-Suomessa. Ja se on aika haastavaa löytää sellaisia ympäristöjä, missä puolukkaa olisi tarpeeksi. Niin sen kerran, kun mä onnistuin puolukkahunajan tuottamisessa, niin silloin mä olin ihan, että jes, tää on siisteintä ikinä. Ihan paras fiilis mun mielestä on se, kun joku tulee, se maistaa mun hunajia ja sitten se sanoo, että ei vitsi, että ihan uskomatonta. Mä en ole koskaan tajunnutkaan tätä, että hunajia on näin paljon kaikkia erilaisia. Ja sit se löytää sieltä sen jonkun tietyn suosikin, niin silloin musta tuntuu, että mä oon todella onnistunut, että mä oon oikeasti pystynyt tarjoamaan jollekin sen elämyksen, mitä mä itsekin koen, kun mä tuotan sitä hunajaa. Multa välillä kysytään sitä, että onko hunaja vegaanista vai ei. Ja tässä asiassa on oikeastaan aika monta puolta. Että toki siinä mielessä, että hunaja tulee mehiläisestä. Mehiläinen siis kerää mettä pukista ja sen jälkeen se lisää siihen erilaisia entsyymejä ja sitä kautta tulee hunajaa. Niin jos sä ajattelet sitä, että sä et syö mitään eläinperäistä, niin toki se hunaja on siinä mielessä eläinperäistä. Mutta toisaalta aika monet vegaanit syö esimerkiksi manteleita, omenoita, mansikoita, monia kasveja, jotka on erittäin vahvasti mehiläispölytteisiä, joten onhan siinä sitten ehkä tietynlaista ristiriitaa. Sitten jos verrataan johonkin muuhun kotieläintuotantoon, niin mehiläisethän on itse asiassa vapaita lähtemään sieltä ihmisen tarjoamasta mehiläispesästä ihan koska ne haluaa, koska ne lentää vapaasti, joten ne voi periaatteessa myös poistua sieltä. Lisäksi mehiläisiähän ei tarvitse tappaa, jotta niiltä saadaan se hunaja, vaan ne kerää sitä hunajaa reilusti yli sen tarpeen, kuin mitä ne itse kuluttaa. Ja sitten tässä on vielä, mehiläisiä hoidetaan muutenkin sillä tavalla, että pyritään olemaan mahdollisimman rauhallisesti siellä mehiläispesillä ja hoitamaan niitä sillä tavalla, että niitä ei mitenkään vahingoiteta. Että mehiläiset on sellaisia hyönteisiä, että niiltä tulee kyllä sitten välitöntä ja pisteliästä palautetta, jos sinne menee ihan mahdottomasti rymyämään, joten niitä pyritään hoitamaan sillai rauhallisesti. No mun mielestä mehiläiset on ihan mahtavia. Siellä mehiläispesässä siis tapahtuu kaikki ihan mielettömiä asioita. Että tavallaan vaikka se mehiläispesä on täynnä kymmeniä tuhansia mehiläisiä, niin siitä huolimatta jokaisella yksilöllä siellä on tosi tarkka oma tehtävä, mitä ne tekee. Ja se koko pesän toiminta perustuu siihen, että siellä on kuningatar, joka on ikään kuin mehiläispesän aivot. Eli sitten yhdessä ne on sellainen supereliö, joka ikään kuin koostuu monesta erillisestä yksilöstä. Ja lisäksi mä rakastan sitä fiilistä, mikä mulla on, kun mä menen hoitamaan mehiläisiä. Mä olen ihanasti luonnon keskellä. Siellä tuoksuu hunaja ja mehiläisvaha ja sit koko ajan kuulee sen mehiläisten surinan siinä ympärillä. Niin se on sellaista lähes meditatiivista toimintaa. Kevät alkaa mehiläistarhauksessa siitä, että ruvetaan seurailemaan pajun kukintaa ja ylipäätään mehiläistarhauksessa on todella tärkeää seurata sitä, että miten luonnonkasvit kukkii ja siitä pajun kukinnasta alkaa sitten mehiläistarhauksen kevät. Siinä sitten maalis-huhti-toukokuussa seurataan mehiläispesän kehitystä, sitä, että siellä on kaikki tosi hyvin, että mehiläisillä on riittävästi ruokaa ja tarvittaessa niille annetaan sitten lisäruokaa. Ja kesä- ja heinäkuussa alkaa sitten ne kiireet, eli silloin on kaikista tärkeintä lisätä mehiläisille koko ajan tilaa, jotta siellä on tilaa, mihin ne voivat kerätä hunajaa lisää. Ja
Yleensä elokuussa on tämä niin sanottu pääsadonkorjuu, jolloin suurin osa hunajasta kerätään sitten talteen. Sitten mehiläisille annetaan sokeriliuosta talviruuaksi. Se on itse asiassa tutkittu, että se on täällä pohjoisissa oloissa niille hunajaa parempi talviruoka. Ja sitten siinä syyskuun tienoilla päättyy tämä mehiläistarhaussesonki ja sitten alkaa suurin hunajan myyntikausi. Ja siinä tulee sitten pidempi tauko, että seuraavan kerran sitten seuraavana keväänä mennään niitä mehiläisiä moikkaamaan. Mun mielestä hunajasta voi maistaa jopa tietyn paikan, kun se on tällaista lajihunajaa, eli se kaikki hunaja on just siitä tietystä paikasta kerättyä. Esimerkiksi kun mä tuotan hunajaa täällä Paraisilla, tämähän on oikein semmoinen paikka, että täältä löytyy ihan todella paljon pieniä saaristokukkia ja lisäksi mulla on täällä vielä Pohjolan tummia mehiläisiä, eli niin sanottuja mustia mehiläisiä. Ne on mehiläisiä, jotka on ihan ensimmäisenä tuotu Suomeen jo satoja vuosia sitten ja ne on erikoistuneita tähän Pohjolan luontoon ja jonkun verran parempia keräämään hajanaisista mesilähteistä tätä mettä, joten sitten se maistuu siinä hunajassa. Esimerkiksi viime kesänä mä tuotin täällä hunajaa ja siitä selkeästi huomasi, että nämä mustat mehiläiset oli käynyt paljon Kanervassa, mikä on niiden sellainen erikoisuus, että ne tykkää siitä tosi paljon sitten kerätä sitä mettä ja tuottaa hunajaa. Nyt me ollaan täällä Kvidian tilalla, tällaisessa keskiaikaisessa kivilinnassa, ja tämä Kvidian tila sijaitsee Paraisilla, Turun saaristossa. Täällä Kvidiassa on tällainen koetila Itämeri-ystävälliselle ja hiiltä sitovalle maataloudelle. Eli täällä tutkitaan tosi paljon sitä, että mitkä olisi ympäristön kannalta parhaita tapoja harjoittaa maataloutta. Parainen on tällainen pieni saaristokaupunki täällä Varsinais-Suomessa ja tämä on siis harvoja kokonaan meren ympäröimiä kaupunkeja Suomessa ja vaikka kaupungista puhutaan, niin totuudessahan täällä aika vähän on paikallisia asukkaita, että suurin osa on mökkiläisiä ja mun mielestä on ihan mielettömän upeata näissä maisemissa ajella kesällä ja hoitaa mehiläisiä täällä, että on todella iloinen, että on saanut mehiläisille näin erityisen paikan. Ainoastaan 1% mehiläistarhaajista täällä pitää Pohjolan tummia mehiläisiä ja ne on siis meidän alkuperäisrotu. Eli ne on mehiläisiä, jotka on ihan ensimmäisenä tuotu tänne Suomeen jo parisataa vuotta sitten. Ja oikeastaan nämä Pohjolan tummat mehiläiset, niin ne on jonkun verran joutunut väistymään muiden tuontirotujen tieltä. Eli täällä Suomessa on nyt tällä hetkellä valtarotuna tällainen italialainen mehiläinen ja tämä Pohjolan tumma mehiläinen lähes hävisi yhdessä vaiheessa, mutta ihan muutaman ihmisen suojelutyön voimin on rotu saatu säilytettyä. Mä itse koen tärkeänä, että Pohjolan tummaa mehiläistä suojeltaisiin sen takia, että kuitenkin tulevaisuudessa meillä on ihan hirveästi erilaisia haasteita. Ilmastonmuutoksen myötä tänne tulee myös mehiläisille esimerkiksi eksoottisia tauteja ja sen takia on hirveän tärkeää vaalia tätä arvokasta geeniperimää. Find something true that I like. I won't stress you, dear. I know that you made up your mind.